Näin saadaan seuraavaksi haastattelusta Kiekkolaisari 07 juniorista Veeti Ruotsalainen. Moro Veeti! Moro. Reenit just takana, miltä meno maistuu? Tosi hyvä. Teillä on justiin uusi kausi startannut tässä 2019-2020. Mitkä on Veeti Ruotsalaiset tavoitteet tälle alkavalle kaudelle? No, pelata hyvin. Pelata mahdollisimman hyvin? Niin. Kyllä. Huomenna ottaa ilmeisesti lähes vuokattiin, oliko joo. Näin? Millä mielillä Veeti lähtee vuokatin reissulle? Tosi hyvin. Paljonko Veeti motivaatio jääkiekon harrastamiseen näin perjantai-iltana? Miljoona plus, hyvä Veeti. Hei, kysytäänpä vähän esikuvaa. Tuo sukunimi on semmoinen, että Oulussa aikoinaan ollut aika kova kiekkoilija Reijo Reksa, ruotsalainen. Onko muuten sukua? Ei ole sukua. Ei ole sukua, mutta täytyy sanoa, että sieltä Reksan luistelua kun katsoo, niin siitä tulee kyllä sullakin tuo luistelu aika sulavaa, että ilmeisesti se tuossa ruotsalaisen suvussa jotenkin kulkee tuo sulava luistelu. Joo. Onko se tullut paljon reenattua? Joo. Onko aina paljon ulkokentillä käynyt luistelee? Kuka sulla on suosikki jääkiekkoilija? Miro Heiskanen. Miro Heiskanen, no sillä on kans tavaramerkkinä se luistelu. Kyllä. Minkälaiset tavoitteet sulla on tälle kaudelle? Muuten, onko tavoitteena käydä tuolla 0-6 mukana pelaille? No siellä oikeastaan käydä pelaille ja pelata sielläkin mahdollisimman hyvin. Miten ulkojäät, tuleeko olleen kovassa käytössä? No, joo. Hienoa. Kiitoksia oikein paljon tästä haastattelusta, Veeti Ruotsalainen, ja tsemppiä tälle kaudelle. Kiitos.